Tässä tulee tehtävä numero yksi. Ja tehtävä anto kuuluu näin. Tunnista seuraavat alkuaineet A-F ja perustelua ei tarvita. Ja ensimmäinen A-kohta, laitan se tonne, on pehmeä, hopeanhohtoinen metalli, vahva pelkistin, joka reagoi kiivaasti veden kanssa. No tässä nyt tulee mieleen vaikkapa yleinen natriumkoe. Eli kun natrium heitetään veteen, niin siellä natrium hapettuu, eli toimii vahvana pelkistimenä. Ja muutenkin natrium on pehmeä ja hopeanhohtoinen metalli. Mutta sitten tämä jatkuu vielä toisella lauseella tämä kuvaus. Eli poltettaessa sen suolat ö, värjäävät liekin violetiksi. No nyt violettiliekki ei sovi toisaalta natriumiin, ö, mutta kyseessä pitää olla natriumin kaltainen metalli. Ja kun tutkitaan noita liekki kokeiden värejä, niin sieltä kalium natriumikaltaisena metallina antaa violetin väriin. Natrium antaa semmoisen kellertävän väriin. No sitten B-kohta. Laitetaan B-kohta tuohon. Kevyt, yksiatominen kaasu, joka on maailmankaikkeuden toiseksi yleisin alkuaine. Se löydettiin auringon spektristä vuonna 1868. No, tässä on kyseessä helium, helium löydettiin auringon spektristä, sen takia helium muistaakseni tulee sanasta helios, eli aurinko. Se kevyyt tosiaan yksiatominen kaasu. abc kohta. Maankuoren yleisin metalli, jolla kevyytensä ja lujuutensa ansiosta on runsaasti teollisia käyttökohteita. Yleistyy käyttömetallina noin 120 000 sitten, kun ainetta alettiin valmistaa elektrolyyttisesti bauksiitista. No, tässä on kyseessä alumiini. Ja alumiinia tosiaan valmistetaan elektrolyyttisesti. Periaatteessa alumiinia voi valmistaa muutenkin hapetuspelkistysreaktiolla, mutta käytännössä kaikki alumiini valmistetaan elektrolyyttisesti. CD-kohta. Sitten on kiinteä. Ihmisille tärkeä epämetalli, joka sublimoituu helposti muodostaen violettia kaasua. Eli muuttuu siis kiinteästä suoraan kaasuksi. Ja tosiaan tätä kutsutaan sublimoitumiseksi. Ja tosiaan se kaasu, joka muodostuu, on violettia. Ja sitten käytetään lisäaineena ruokasuolassa. Eli ruokasuolahan jodataan ja sinne lisätään siis jodia. Ja jodikaasu on violettia. CDE-kohta, eli hopean valkoinen kevyt metalli, joka palaa ilmassa kirkkaasti valaisevalla liekillä. Ja sitten metalli esiintyy klorofyllissä. No, aika monessa kollaboratoriossa varmasti on tehty magnesiumin polttokoe. Magnesium on valkoinen kevyt metalli, ja se palaa kirkkaasti. Magnesiumia käytetään paljon myös ilotulitusrakenteissa tämän takia. Ja sitten magnesium esiintyy myös tuolla klorofyllissä, eli tämä vastaus on magnesium. Ja on siis ö, lehtivihreä. Ja tosiaan lehtivihreässä tätä magnesiumia esiintyy siellä keskusatomina. Ja tässä on ihan mielenkiintoinen, tuossa jokeritehtävässä, 12 tehtävässä puhutaan absorptiosta. Eli kaikki aineet absorboi jotain tiettyjä aallonpituuksia ja sitten ne muodostaa absorptiospektrin. Ja tässä 12 tehtävässä puhutaan tämmöisestä kalorimetrisestä määrityksestä. Ja silloin kun puhutaan kalorimetrisestä määrityksestä niin silloin tutkitaan aineen kykyä absorboida tiettyjä näkyvän valon aallonpituuksia. Ja tämä klorofylli tai lehtivihreä on siitä mielenkiintoinen, että se tosiaan absorboi ö, näkyvän valon aallonpituuksia suunnilleen täm, tämmöisellä spektrillä. Eli tässä on täällä tosiaan voimakas absorptio ja täällä voimakas absorptio. Ja täällä siis absorboidaan violettia, sinistä ja täällä punaista, oranssia. Ja se selittää, että tästä esimerkiksi jää se vihreä absorboimatta ja se klorofyli heijastaa sitä vihreää ja sen takia se lehti vihreä näkyy vihreänä. No sitten E ja viimeinen, eli nyt F-kohta. Siirtymä alkuaineisiin kuuluva käyttömetalli, joka johtaa hyvin sähköä. Metallin valmistuksessa käytetään yleisesti Suomessa kehitettyä liekkisulatusmenetelmää. No, tämä liekkisulatusmenetelmä paljastaa, että siinä on oltava kupari. Ja kuparia käytetään siis paljon sähköjohteessa, koska se johtaa hyvin sähköä.